Jokainen näyttelijä odottaa innoissaan ensimmäistä isoa pääroolia, kuten tässä taustalla näkyvä näyttelijätär, joka on saanut Eevan roolin Aleksis Kiven näytelmästä Kihlaus. Klassikkonäytelmä arvostetun ohjaajan alaisuudessa. Mikä voisi mennä pieleen? Oi niitä jumalattomia herroja. He kaiketi kohtelivat sinua trumantisti. Kiitän, etten saanut heiltä selkääni. Sulakateus. Toi on mun repla. Eihän ole kuin minun. No helvetti, kato vaikka. Mitä sä nyt oikein sekoilet, jos... Sulakateus. Siis, jos mun... Hei, wow, rauhoittukaa. Eiköhän tohon ole joku selitys. Selitys? Mihin? Meillä on molemmilla sama repliikki. Osaisitkohan sä kertoa, mistä on kyse? Totta kai osaan. Ikävä kyllä, ohjaaja ei osaa kertoa, mistä on kyse. Tällaisessa tilanteessa moni päättäisi olla rehellinen, myöntäisi tietämättömyytensä ja lupaisi selvittää asian. Sen sijaan tämä ohjaaja tekee toisenlaisen ratkaisun. Joo. Kato, se tarkoittaa, että te sanotte sen niinku samaa aikaa. Oh. Ai tarkoittaa? Joo. Mitä se tarkoittaa? Ja muuten lukisi sinne. Sulakateus. Nimenomaan. Itse asiassa ei tarkoita. Näyttelijöillä on käytössään näytelmän käsikirjoituksen eri versioita, joissa repliikit ovat siirtyneet roolihahmolta toisille. Täällä on tämä Joosepin repla. Joo, niin siitä Joosepista meidän ei tarvitse huolehtia ollenkaan. Siis Joosepin rooli on poistettu. Lähinnä budjettisyistä, mutta miksei muutenkin? Kun ajattelee, että tämä kestää jo valmiiksi niin varmaan tunnin, niin... Surkeus. Elä saakeliissa! Anna murheelle noin kovaa voimaa! Hei, sori, mä keskeytän, mutta eikö se nyt ole kuitenkin saakelissa? Niin kuin yhdellä iillä. Mutta kun tässä lukee saakeliissa kahdella iillä. Siis, anteeksi, mä en tykkää, että näitä harjoituksia keskeytetään. Et sulla on näkemystä. Hyvä. Mä en niinku missään tapauksessa dumaa, että live let die, mutta sit vastapainoksi olisi hyvä, että sä kunnioittaisit niinku muiden näkemystä. Niin. Pidetään tauko tässä kohtaa. Musta tuntuu, että on kirjoitusvirhe. Puhuttiin tälleen. Ei Aleksis Kiven kaltainen kirjailija tehnyt kirjoitusvirheitä. Kyseessä oli nimenomaan Aleksis Kiven tekemä kirjoitusvirhe. Virheiden tunnistaminen muiden nykyihmisille vieraiden kirjoitusmuotojen joukosta vaatii usein perusteellista tutkimustyötä. Saakeliissa jo! Kyllä se on niin. En mä tiedä. Tietääks toi ohjaaja, mitä se tekee? Mulla oli aluksi samoja epäilyksiä, mutta sit mä näin sen ohjaamaan Ibsenin nukkekodin. Sun pitää vaan luottaa siihen. Luottamus on tunne tai varmuus siitä, että joku tai jokin ei aiheuta pettymystä. Luottamus voi kuitenkin olla koetuksella, kun esimerkiksi näytelmässä esiintyvä sana turski, joka tarkoittaa karskia, ymmärretään näinkin liberaalisti. Okei, sitten se turska kohtaus. Käykää joku hakee se kala sieltä pakastimesta. Ei sovi soimata kraatarin virkaa. Meito, haastelet vähän pahasti. Olenko minä muka varastanut ja siitä syystä oravia haukkunut? Loistavaa! Ja sitten tähän kohtaan sitä haukuntaa. Haukuntaa. Siis minä haukun. Joo, Aapeli alkaa haukkua. Hau. Hau.
vuff, hau, vuff, vuff, hau, joo, syvempää, niinku koira, vuff, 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 joo, joo, niinku koira, joo, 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 mut nelikontin tietysti, joo, loistavaa, sit siellä on kirppuja, joo, ja Eevaa kohti, Eevaa kohti, vuff, vuff, loistavaa, ja täällä on tää orava, kimppu vaan, joo. Oravien haukkuminen oli 1800-luvun kielikuva raipparangaistukselle. Raipparangaistus on kuitenkin pientä verrattuna siihen, mihin 2000-luvun kriitikot pystyvät. Soistavaa! Ollaan niin valmiita ensi iltaan. Näinköhän? Miksi narrasit mua hevosellani sua kyyditsemään huoneeseeni? Miksi annoit itseäsi narrata? Ai ai! Jasso! Kyyditä minua tällä iankaikkisella pilkulla takaisin, kraatari! Jasso. Tällä iankaikkisella pilkulla, eli juuri tällä hetkellä mietin, että tuskin kivi aivan tätä kuitenkaan tarkoitti. Entisessä teatterissa sentään tiedettiin, mitä otit tekemässä. Eeva, Eeva, älä nyt. Eeva, mikä sä? Ei sinä. Piti.